No niin, terve. Ollaan täällä meidän asiakasyrityksen Petker Oy toimitusjohtaja Antti Hautamäen kanssa. Toteutettiin Petkerille varastointikatos tuossa kesällä. Ja ensimmäisenä Antilta haluan kysyä, että mitenkä se kävi, että miten te päädyitte valitsemaan meidät toimittajaksi? Joo. No, tietenkin se hankehan oli aika pitkä, mutta sitä mietittiin ja meillähän oli semmoinen aika makia paikka. Siinä oli kalliota sun muuta edessä, niin piti louhia. Ja suunnitelmia tehtiin ennen kuin edes päätöstä pystyi ruveta tekemään. Ja täytyy kyllä myöntää, että siinä alkuvaiheella teitte tosi hyvää arvokasta työtä. Niin oltiin mukana siinä suunnittelussa. Suunnittelussa olitte mukana ja sitten kun me työstettiin ja mietittiin sitä, että mitä me oikeasti tälle tontille tarvitaan, niin otitte heti pallua siinä ja teitte meille suunnitelmia ja yhdessä vietiin eteenpäin. Niin sittenhän se oli meidän hallituksen helppo päättää, kun kaikki oli valmiina. Että siitä se varmaan lähti ja sitten etenkin kun vertailuja tehtiin, niin kustannustehokkuus oli ja muutenkin luotettava oloinen toimija, niin ei kyllä tässä vaiheessa kaduta yhtä, että teidän kanssa tehtiin. Joo, ja katos on valmis ja kyllä, sinä just käytössä. Kyllä. Taisin käsken vilauttaa kuvia, niin tällä viikolla on valot saatu päälle sinne ja katos on käytössä. Ja sehän näytti hirveän isolta ja avaralta, niin nyt siellä on kovasti tavaraa jo. Se on täynnä. No melkein. Jo kaikki katokset varastot. No niin, ei se turhaan tehty. Miten sitten sä kuvailet sitä, että miten se yhteistyö meidän kanssa sujuu? Tuossa vähän pohjustikin sitä, mutta että oliko se sujuvaa ja oliko niinku haasteita tai ongelmia ja jos oli, niin miten niitä ratkaistiin? No. Ehkä siinä suunnitteluvaiheessa oli jotain, missä... En kyllä muista kyllä. Aika ruusuisena mä muistan tämän meidän projektin tässä, että kyllä se niinku sujuvuus oli teidän puolelta erittäin hyvä. Että musta tuntuu, että se... No joo, joitakin vaiheita meillähän oli siinä, niin kuin mä sanoin, että siinä oli louhittavaa sun muuta, niin se sitten venähti se kokonaisuus meidän puolelta. Ne oli alkukesästä tosiaan, siinähän oli hirviä kasat mursketta, mille piti löytää uusi paikka sun muuta, mutta te joudutte ottaa meitä. Että kyllä se niinku semmonen fiilis mulla jäi. Kokonaisuutena hyvää ja sitten tosiaan teidän kanssa on mukava tehdä yhteistyötä, että huomaa, että tosi hyvä fiilis jää teidän kanssa kun tekee, että siellä on niinku mukava kuulla. Joo, asiakaspalvelu ja asenne tuntuu olevan kyllä niinku erittäin hyvä, että mukavaa homma. No mihin te sitten nyt käytätte sitä katosta, että kun meillä asiakkaat ostaa halleja, niin me ei välttämättä edes tiedä, millä tavalla ne tukee sitä, vaikka tässä tapauksessa Petkerin liiketoimintaa, mitä siellä nyt tehdään? No joo, sinne meille tulee niin kuin näitä raaka-aineita, kiertoraaka-aineita, niin ne laitettiin katoalle, että ne pysyy paremmin kuivana. Että se ei ole ihan täysin kuiva, niin kuin siinä on iso se etupuoli on kokonaan auki, niin sinne tietenkin jonkin verran pääsee kosteutta, mutta se, että ne ei ole sateessa, niin ne pystytään sitten käsittelemään paremmin. Että käytännössä säältä suojaa. Joo. Ja sitten pystytään suoraan kippaamaan autoilla sinne, niitä ei tarvitse pyöritellä pihassa. Et sitähän tuli tosiaan 1000 neliötä, se on 50x20 ja oliko sisäkorkeus 8 metriä. Niin... Joo, se oli aika iso ja monta ongelmaa piti kyllä ratkaista. Ei näkynyt meille. Ei se ihan tavallinen halli ole. Joo. Tosi tyytyväisiä kyllä ollaan tähän asti. Joo. No miten, pakko tietysti kysyä, että voitko suositella Vieskaa-elementtiä toimittajaksi? Kyllä niin kuin siis, jos ei se nyt ole puheesta käynyt selväksi, niin voin suositella, että jos ajattelee, että kustannustehokas ja sujuva toimitus ja niin vielä niin kuin mukavia yhteistyökumppaneita, niin totta helkkarissa suosittelen. Joo. Oliko projekti siitä, kun se aloitettiin, eli sitten kun te saitte louhittua ja murskattua ja sitten siellä oli meille valmiit mestat tulla, niin sitten oliko se
sinun mielestä nopea? No omaan makuun kyllä. Joo. Että Se taisi viikossa olla niinku... sitä mä muistelin. Joo. Ei sitä ainakaan paljon pitkäksi mennä viikosta ja sitten heitittekö te sitten seuraavalla viikolla pellit katolle vai miten sinne menikään? Joo. Ja sitten rännit ja Joo. lumiesteet ja muut tuli vähän jäljessä, mutta ei paljon. Joo, niitä saatettiin ottaa, mutta eihän tuo vieläkään lumimaata. Joo. Näitä lumiesteillä niin kiire ollut. Mutta rännejä on tarvittu. Joo, kyllä se on runneosateinen. Joo.